on vietetty ylioppilasjuhlia ja viikko sitten oli rippijuhlat. Rippijuhlat, mulla oli ilo olla pitämässä myöskin rippikoulua ja mun oli ilo ollut Pertin kanssa työskennellä seurakunnassa eri tilanteissa ja muissa vastaavissa. Sanon muutama sana nyt sen takia, kun mulla on 3 häät tuolla kirkossa, niin pitää lähteä sinne. Kirkkovuodessa eletään sellaista viikkoa, jonka nimi on kirkastus sunnuntai. Ja viime sunnuntain evankeliumitekstissä puhuttiin siitä, miten Jeesus opetuslasten kanssa erään kerran kapusi vuorelle, jossa he saivat sitten kokea, miten Jumala heille ilmestyi ja heillä oli siellä hyvä olla. Ja yksi opetuslapsista muistaakseni Pietari oli sitä mieltä, että jäädään tänne ja tehdään majat, mutta sitten Jeesus vei eteenpäin sieltä ja matka jatkui sitten evankeliumikertomuksessa ihan tavallisesti. Tuo kuvaus kirkastusvuodesta on varmasti aika vertauskuvallinen puhe myöskin siitä, miten elämään mahtuu hyvin erilaisia hetkiä, hyviä hetkiä, jotka on sellaisia juhlahetkiä, jotka ikään kuin kantaa elämässä eteenpäin sen kirkastusvuorikokemuksen. Sanoma myöskin opetuslapsille jollakin tavalla se, että kun olivat saaneet kokea, että Jumala oli heitä lähellä, niin he siitä selvisivät eteenpäin ja jaksoivat sitten kulkea Jeesuksen kanssa sitä tietä, joka lopulta vei sitten kärsimyksiin ja ristiin kuolemaan. Sen kokemuksen muisto ja jotenkin semmoinen sisään jäänyt toivo ja ilo kanto eteenpäin. Uskoisin, että ylioppilasjuhlat ja rippijuhlat ovat sellaisia, joissa katsotaan eteenpäin ja mietitään, mitä elämä tuo ja etsitään suuntaa ja tällaista. Ja sitten taas varmasti tällainen syntymäpäivä saattaa olla sellainen, jolloin katsotaan ikään kuin taaksepäin niitä menneitä vuosia ja niitä tärkeitä asioita ja hetkiä, jotka elämässä on kohonneet sellaisiksi juhlahetkiksi ja vieneet elämää eteenpäin. Mietin niitä muutamia aikoja, joita itse olen Pentin kanssa saanut olla, niin tuli mieleeni 80-luvun arkkipiispa Mikko Juva. Mikko Juvasta sanottiin, että hän oli arkkipiispana nopea mies hitaassa kirkossa. Se johtui varmasti siitä, että Mikko Juvalla oli paljon ideoita, jotka hän halusi kirkkoon tuoda, mutta sitten pikkuhiljaa hän havaitsi, että vaatii aika pitkän kypsyttelyä ennen kuin kirkossa menee asiat läpi. Ja jotenkin jollakin tavalla hyvässä mielessä voisin tämän ajatuksen liittää myöskin Perttiin siinä mielessä, että Pertti on hyvin idearikas, jolla on ollut monenlaisia ideoita. Ja mä luulen, että kun tänne Satakuntaan Markkilan kirkonvaiheelle on tullut, niin on tullut sellaiseen, voisiko sanoa henkiseltä ilmastoltaan kohtalaisen hitaaseen alueeseen, joka ei kaikille uudistuksille kovin nopeasti lämpene, vaan on tottunut hitaasti ja rauhallisesti jatkamaan sitä omaa menoa, mitä on perinteisesti mennyt. Ja varmasti tässä tilanteessa Pertti on ollut nopea mies täällä hitaassa ympäristössä erilaisia ideoita tuonut ja osa läpi menee ja osa sitten aina jää toteutumatikin. Ja varmasti kuitenkin Nakkila on saanut iloita ja saanut monessa kohdassa ikään kuin löytää uusia asioita, näkemyksiä Pertin panoksesta. Seurakunnassa Pertti on ollut mukana lähetystyössä ja myöskin sitten päättävissä elimissä eri tilanteissa ideoimassa erilaisia asioita, muun muassa Kirkonmäen kehittämistä ja tällaisia asioita. Ja niistä kiitos seurakunnan puolesta ja kiitos myöskin tässä hetkessä läheisille, jotka on olleet myöskin koko joukolla tukemassa sitten seurakunnan työtä ja erityislähetystyötä, joka on ollut läheinen asia. Onnittelut ja siunaukset, toivotukset seurakunnan puolesta tässä hetkessä. Joo, kiitoksia. Kiitos.